pippuri. Ja ne alastin joulukuun. Neilikka, karvasmanteli. Ketä me on? Ihanaa. Kerta kaikkiaan ihanaa. Mutta ennen kuin minä voin lähteä, minulla on teille tehtävä. Joulupukilta. Jos te suoriudutte siitä, te saatte palkita. Mistä löytyy vahvin voima? Oh, nää liikkuu vaan dynamiitilla. Yrittivätkö kaikki? Oh. Jaha. Kardemumma, on sinun vuorosi yrittää. Minun aikani on tullut. Te selvititte tehtävän ja vanhan sahramin matka voi jatkua. Sillä vahvin voima on. Kardemumma, tule tänne. Tänään hatun nimi on joulun taika. Se on tietäjän hattu. Käyttäkää sitä oikein ja antakaa joulun taian tapahtua.
selville, jos muistat, että pää on häntä tärkeämpi ja sydän kaikista tärkein. Sahramisakaan tietysti tietää kaiken. Hyvästi sinä pieni urhea peikko. Persilja, hyvästi sinä uskollinen ystävä. Hyvästi tontu, hyvästi. Hyvästi. Voi juusta. Oh.